No niin, hei kaikille! Täällä on koko konkkaronkka näköjään koolla ja ei oo enää, hän lähtee. Heille tuli ilmeisesti joku kamera-alkuus tässä. Nyt on luvassa taas pitkästä aikaa Q&A-video, eli kysymyksiä ja vastauksia video. Siitä onkin jo jonkun aikaa, kun mä edellisin tein, mä asuin silloin vielä Seinäjoella, mutta nyt tosiaan asutaan jo Laihialla. Ollaan asuttu jo yli vuosi tässä kohtaa, vuosia 2 kuukautta oikeastaan. Jotta kuvataan nyt ensimmäinen Q&A-video täältä asunnosta. Ja mä laitoin tosiaan muutama päivä sitten YouTubeen ton postauksen, jotta saa kysyä kysymyksiä. Ja sitten mä myös pidin 2 päivänä tuolla Instagramissa sitä kysymysboksia siellä mun tarinoissa. Niin ihmiset on saanut kysyä multa kysymyksiä ja ihan siis keppihevosiin liittyviä tai liittymättömiä. Ja mä jaottelin taas näitä vähän tänne, kirjoitin kaikki itselle ylös tai copypastella, mutta kuitenkin. Eli ne on täällä mulla puhelimessa. Jaoin näin silleen vähän kategorioihin, eli aluksi tulee kaikki keppihevosiin liittyvät. Ensimmäisenä niin keppihevosten tekeminen ja tälleen niin kuin, tavallaan mun keppariyritykseen liittyvät kysymykset. Sitten olisi muut keppariaiheiset. Ja lopuksi sitten tietysti tulee muut kysymykset kautta tällaiset niin kuin henkilökohtaiset kysymykset, jotka ei liity keppareihin. Joten lähdetään vaan sitten suoraan kysymysten pariin. Ja aloitetaan tällaisella kysymyksellä, että miten sait tietää keppareista? Tai how did you find out about hobby horsing? Niin en mä tiedä, sainko mä niinku tavallaan tietää tästä harrastuksesta ennen kuin mä itse niinku tavallaan harrastin keppihevosia, koska mä sain tosi pienenä silloin muistaakseni 5-vuotislahjaksi yhden kaupan kepparin. Ja sitten tavallaan niin kuin mielikuvituksen kautta mä ensin tietysti leikin sillä ja sitten seuraavana vuonna 2005 mä perustin ihan niin kuin kepparitallin. Jotta niin voi sanoa, että mä harrastin jo silloin keppareita, mulla oli useampi keppari sitten seuraavana vuonna, niin en mä silleen niin kuin saanut kuulla tavallaan mistään, tää on aikaa ennen nettiä. Okei, olihan netti olemassa, mutta itse asiassa meillä ei ollut internettiä silloin, ja taisi olla, että ei mulla ollut edes puhelinta ton ikäisenä vielä, niin silleen jotenkin omasta päästä keksin tällaisen jutun ja siitä niin kuin tuli keppariharrastus sitten. Ja niin, jotta en ole niin kuullut miltään kaverilta tai omasta päästä niin aloin ratsastamaan keppareilla ja hoitamaan niitä ja kaikenlaista, jotta siitä se niin lähti. Sitten, kuinka kauan olet harrastanut keppareita ja mistä innostus siihen lähti? No, harrastukseksi voi sanoa siitä 2005 vuodesta lähtien, että ekan kepparin mä oon saanut silloin, kun mä oon ollut 1-vuotias, sellaisen puukepparin, mutta en mä nyt tietenkään niin ihan pienenä taaperana ole mitään harrastanut, että se on ollut niin kuin leikkiä silloin aikaisempina vuosina, kun on ollut ihan pieni. Mutta niin kuin vuodesta 2005 asti voi sanoa, koska mä perustin silloin sen mun ensimmäisen tallin. Sitten mulla oli kaikki niin kuin tiedot ylhäällä kepparivihossa, jotta kaikki tallin historiat ja hevosten tiedot ja tällaiset. Ja niin kuin sitä ei voinut silleen enää leikiksi laskea, koska mä palasin siihen niin kuin päivä toisensa jälkeen ja kehitin sitä niin kuin eteenpäin koko ajan. Ja no innostus lähti siitä kaupankepparista, sellaisesta ruskeasta kaupankepparista, jonka mä sain vuonna 2005 syntymäpäivälahjaksi. Mä olin tosiaan aina tykännyt hevosista tosi paljon ja käynyt muutamia kertoja ratsastamassa, niin sitten oli jotenkin tosi kiva, että oli nyt tällainen NS-oma hevonen, joskin keppihevonen, mutta se niin oli tosi siistiä silloin, niin siitä niin lähti. Ja sitten hommasin tosiaan sen jälkeen aika pian uusia keppareita, kaupankeppareita nimenomaan. Milloin aloit tekemään keppihevosia? Tai miten pitkään oot tehnyt keppareita? No ihan ensimmäisen mä oon tehnyt joskus 2006 tai 2007 vuonna varmaan. Ne on ollut siis sukkakeppareita, mutta en mä tiedä voiko niitä niinku laskea. Mutta virallisesti oon alkanut tekemään vuonna 2013. Aloin silloin tekemään enemmän itselle ja sitten aika pian mä aloin myös myymään niitä keppareita. Jos mä mun huonolla matikalla lasken, niin ainakin 12 vuotta on niinku tehnyt aktiivisesti keppareita. Kuinka monta keppihevosta oot tehnyt koko elämäsi aikana? Ja tähän mennessä, nyt on ihan helmikuun loppu, kun mä tätä kuvaan, niin tähän on siis laskettu jo helmikuun 2025 hevoset. Ja oon tehnyt 665 keppihevosta koko mun harrastuksen aikana. Tähän myös lasketaan ne vanhat sukkakepparit ja pahvikeppari ja kaikki tällaiset kepparit, mitä mä oon tehnyt. Lempi- ja inhokkivaihe keppihevosen tekemisessä. Lempivaihe on varmaan edelleenkin harjan tekeminen. Se on jotenkin niin nopeeta ja tuntuu, että se keppari edistyy siinä niin kuin hirmu nopeasti, kun tekee sitä harjaa. Ja inhokkivaihe on hyvin pitkään ollut silmien ja sierainten tekeminen, mutta nyt kun mä siirryin täysin tekonahkasilmien ja sierainten tekemiseen, niin mä oon jopa alkanut pikkusen tykkäämään siitä silmien ja sierainten tekemisestä. Jotta ehkä mä sanoisin,
että korvien kiinnittäminen on sellainen inhokikohta tässä kohtaa, jotta sitä ei oikein mennä saada aikaiseksi. Ja sitten varsinkin, jos pitää niin kuin karvakankaalle kiinnittää korvia, niin se on ehkä sellainen inhokkivaihe tällä hetkellä. Lemppari-keppari, minkä oot ikinä tehnyt. Tähän on aika vaikea vastata, koska koko ajan kun mä teen uusia heppoja, niin se niin kuin vaihtuu. Mutta mä voisin tähän laittaa joitain kuvia niistä, jotka tulee niin kuin heti mieleen. Mistä sun oma tekemästä kepparista tykkäsit kaikkein vähiten silloin, kun harrastit keppareita? Elikkä oletettavasti silloin, kun mulla siis on ollut keppihevostalli ja mulla on ollut enemmän omia keppareita. Ja otetaan tosiaan ihan koko harrastuksen ajalta. Niin kyllä se on se Nicrum Magister, tällaisesta samettikankaasta tehty aivan hirvittävä keppari. Se oli siis kaksipalainen ja mä tein sille suun ja se oli aivan kavala. Mulla taitaa olla siitä yli joku 1 kuva tallella, niin mä laitan sen tähän. Mä en tykännyt siitä silloin, eikä mä tykkää sitä vieläkään. Mikä on ollut vaikein keppari tehdä? Mulla ei nyt äkkiseltään tuu mieleen mitään. Siis ehkä hankala silleen, että on ollut joku vaikea kangas työstää, paksu kangas tai jotain tällaista. Tai sit sellainen jännä kangas, joka niinku tavallaan repeilee reunoista. Niin jos mulle tulee myöhemmin mieleen, niin mä laitan kuvan tähän näytölle ja vähän selitystä, että miksi se oli vaikein tehdä. Mutta äkkiseltä ei ainakaan tuu mieleen, että olisi ollut mitään sellaista niin kuin ylitsepääsemättömän vaikeaa heppaa tehdä. Mikä on ollut sun halvin ja kallein keppari, mitä oot tehnyt? No siis halvimpia on varmaan ollut ne sukkakepparit, mitä on sit aikanaan myynyt. Ihan jollain 5 varmaan on myynyt kepparin tai 10. Kallein. En tarkkaa hintaa muista, mutta mulla on ollut muutamia tilauksia, jotka on mennyt yli 200, jopa 250 euron varmaan. Ja hei, itse asiassa on ollut yksi, joka on mennyt yli 300, mutta se johtui siitä, että sillä oli ihan älytön määrä varusteita. Eli tavallaan tilauksen kokonaissumma on ollut sit niinku se yli 300. Mutta jos me puhutaan pelkästään hevosen hinnasta, niin joku hevoskokoinen hankala kirjova, jolla on ollut jotain tummennoksia vielä päällä ja pitkä harja. Onkohan mä tehnyt sellaista, mutta olisiko joku 150 niin kuin pelkkä hevonen. Ja no tietysti jos siihen lisätään täytteet ja keppi ja postit, niin joku 150-170 ehkä. Ja sitten erikseen spesifioitu kysymys tuli tähän vielä, että halvi ja kallein keppari, mitkä oot tehnyt myyntiin? No, mitkä mä oon oikein erikseen myyntiin tehnyt, koska ne sukkakepparit mä tein silloin aikanaan itselleni. Mä en tehnyt niitä myyntiä varten, niin ihan alkuaikana olisikohan ollut joku 30 ehkä. Niin kuin ihan sellainen keppari, jonka mä tein myyntiä varten. Kallein ehkä 120, joku tosi monimutkainen keppari. Mutta mä en yleensä myyntiin tee silleen hirveän monimutkaisia heppoja, vaan mä teen mieluummin vähän halvempia, koska ne todennäköisemmin menee kaupaksi. Mikä oli sun lemppari vuoden 2024 joulutilareista? Ja laitan tähän kuvat, mutta se valkopäinen karvaheppa ja sitten myös se, olikohan se punarautios heppa, niin ne oli niinku sellaiset kivan erilaiset ja niin kuin oman näköiset, jotta ei ole toista tällaista kepparia vielä tullut vastaan. Mitä sun tilarit ja myytävät maksaa? Hevoskokoiset on alkaen 100 euroa, ponit 80, pikkuponit 70, miniponit 60. Ja mitä tarkoittaa alkaen? Eli jos sä haluat pidemmän harjan, tummennoksia, monimutkaista väritystä pystyharjan, niin ne on sitten tietysti vähän kalliimpia. Sitten täytteet ja keppi tietysti tuo lisähintaa, mutta ne on jo niin ne alkaen hinnat. Ja myyntihevoset on sitten samanhintaisia. Sitten kun mä teen näitä kunnostusprojekteja, niin ne on halvempia yleensä, koska ne ei ole täysin alusta asti mun itse tekemiä. Ja no, ne ei ole uudenveroisia, koska ne on käytettyjä vanhoja keppareita, niin niitä sitten hyvinkin halvalla. Ja sekin siis riippuu ihan täysin siitä, millainen se kunnostusprojekti on. Että no, miten paljon työtunteja me siihen käytin ja niin kun, millainen se lopputulos on ulkonäöltään. Että jos se on sellainen niin kun huonon mallinen keppari, niin se on tietysti halvempi kuin sit sellainen, joka on niin kun tosi hyvän näköinen keppari. Kuinka monta kepparia ja tilaria teet kuukaudessa? Tää vähän vaihtelee ihan täysin sen mukaan, että kuinka monta tilausta mä saan. Mullahan ei ole tavallaan jonoperiaatetta käytössä, että mä otan niin kun koko ajan tilauksia vastaan. Jos nyt sattuisi tulemaan, että mulla on joku 20 tilausta, niin sit mä saattaisin sanoa, että en nyt pysty ottamaan, mutta ei ole vielä ikinä käynyt niin. Mutta sanotaan, että mulla on kuukaudessa vähintään 2 tilausta. Joskus saattaa olla 12, niin kuin joulukuussa esimerkiksi oli. Ja sitten myytäviä mä pyrin tekemään vähintään 2. Mutta mä voisin nyt katsoa täältä vähän lukuja, että kuinka monta kepparia mä oon tehnyt.
Helmikuussa mä tein 12, tammikuussa 10, joulukuussa 13 ja näin edespäin. Eli sanotaan, että ainakin 10 kepparia mä tein niinku kuukaudessa. Ja se, että kuinka paljon niistä on tilareita ja myytäviä, niin riippuu ihan täysin siitä, että kuinka monta tilausta mulle tulee. Jos mulle tulee vain 2 tilausta, niin sitten tietysti mä teen paljon enemmän myytäviä. Ja taas jos mulle tulisi vaikka 6 tilausta, niin sitten mä teen vähemmän myytäviä sen mukaan. Sitten on paljon kysytty kysymys, mistä ostat sun kankaat, mistä ostat sun karvakankaat ja paljonko ne maksaa. Fleecet pääasiassa mä ostan Eurokankaasta ja Ahkera Liisasta. Ne maksaa noin 8-14 euroa metriltä. Karvakankaita esimerkiksi Ahkera Liisasta ja Eurokankaasta, miten niitä nyt löytyykään. Ja ne vaihtelee tosi paljon, että niin kuin 15 eurosta 25 euroon metri. Ostan velboat lähinnä niin kuin Etsistä tai kankaita.comista ja olisiko niiden metrihinta pääasiassa jotain 10-15 euroa, mitä mä ostan. Eli todella halpaa verrattuna, mitä suurin osa keppariharrastajista jostain syystä ostaa 20-25 euroa metrihinta, niin joo, en tiedä miksi ihmiset ostaa kalliita velvoita, koska laatu kuitenkin näissä on siis ihan sama, nämä on ihan samaa velvoa. Mutta joo. Ja Santtu tuli näköjään leipomaan siihen. Tuleekohan siitä hyvä taikina? Miten sä leivot? Tuleeko sitä pullaa vai leipää? Joo. Kauhea kehrääminen kuuluu, se ei varmaan mikkin asti kuulu. Suluinen kissanpentu. Miten kirjava kannattaa tehdä? Kirjavuus kannattaa tehdä upotettuna. Jos nyt on jotain ihan super pieniä laikkuja, jotain niinku sormenpään kokoisia, niin sitten ne kannattaa ommella päälle. Mutta kannattaa tehdä upotettuna, multa löytyy se tutoriaali. Mä voin linkata sen tänne yläkulmaan ja sitten myös tonne videon kuvaukseen. Niin voitte sieltä käydä katsomassa, miten kirjava kannattaa tehdä. Teetkö tilareita oikeiden heppojen mukaan? Ja kyllä teen. Otan siis mallia oikeista hepoista. Aika usein mulla antaakin mallikuvan. Se mallikuva voi olla siis ihan oikeasta hepasta. Se voi olla piirretty tai se voi olla joku niin kuin kuva kepparista. Ja sitten niin sen mukaan teen väritykset ja merkit ja tummennukset ja tällaista. Ootko tehnyt koskaan päistärikkoa kepparia? Jos oot, niin näytä se. Ja mä en oo tainnut niin kuin kunnolla päistärikkoa muistaakseni tehdä. No, Nadia on ehkä niin kuin lähimpänä päistärikkoa, jos se lasketaan päistärikoksi, mä en oikein ole varma. Mikä on sun onnistuneen tekemä keppari? Kautta omasta mielestä parhaiten sun tekemä keppari. No tietysti tuoreempana nyt muistissa on se punarautias joulukuulta ja se valkopäinen karvaheppä joulukuulta. Ne niin kun tuntuu, että mä tein jotenkin tosi huolellisesti ne ja mä olin tosi tyytyväinen niihin lopputuloksiin. Niin ne on niin kun tuoreempana mielessä. Silleen uusimmat onnistuneet, voisiko sanoa. Mutta toisaalta harvoin mulla on sellaisia keppareja, jotka niin kun ei onnistu. Tai jota mä en tekisi silleen niin kuin hyvin tai jotenkin se epäonnistuisi. Unelmakeppari tehdä tai ostaa. No ei mulla enää niin kuin ole silleen mitään unelmakeppareja, koska mä en harrasta silleen keppareita, että mä en ratsasta, enkä oikeastaan niin kuin keräilekään niitä tai mitään. Niin ei mulla niin kuin ole sellaista unelmakepparia. Tässä varmaan niin kuin tarkoitetaan sellaista niin kuin olemassa olevaa kepparia. No mä en seuraa kepparipiirejä, jotta on niin kuin vaikea sanoa, että mikä olisi sellainen keppari, minkä mä joltain toisaalta haluaisin. No siis ehkä jo lopettaneen Hileen entisen KHT Naturan rommie. Se on käsittääkseni edelleen Hileellä, niin se olisi sellainen, silloin niin kuin itselle tunnearvoa ja se on nostalginen keppari, niin jos nyt joku pitää vastata, niin sitten se. Mikä on sun lempivaruste tehdä? Kautta lempparivaruste, minkä oot tehnyt? No siis jotkut yksinkertaiset nopeat varusteet, helpot suitset kuten turparemmittömät tai enkut, ihan perusriimu, martingaali. Joku siis yksinkertainen varuste on kiva tehdä, mä tykkään tehdä niitä. Mä en niin kuin hirveän sille monimutkaisia varusteita oikein tykkää tehdä. Ja lempparin varuste, minkä oot tehnyt. Ehkäpä noi hakkamoret, jotka mulla edelleen on. Ne on muistaakseni tällä hetkellä pojun suitset. Ja sitten on myös se alkuperäinen High Five rintaremmi, jonka mä tein, joka oli aluksi pojulla, mutta sitten mä myin sen. Kerro millainen on sun normipäivä keppariyrittäjänä. Ja keppariyrittäjänä mä pystyn nyt puhumaan vain tammikuun ja helmikuun puolesta, koska olen ollut yrittäjä vasta tämän vuoden alusta asti. Se vaihtelee ihan tosi paljon. Joinain päivinä mä teen paljon niin kuin tietokoneella hommia, editoin videoita, tekstitän videoita, muokkaan kuvia, kirjoitan blogipostausta, teen uusia listauksia, muokkaan etsilistauksia. Sitten joskus saattaa olla, että mä teen paljon niin kuin varusteita, tilausvarusteita.
tai myyntivarusteita. Ja sitten jos mulla on tilareita, mä teen tilareita ja sitten myös myyntihevosia, jotta tilaukset menee niin kuin aina tietysti etusijalle. Eli niitä pyrin tekemään ensin ja sitten sen jälkeen vasta niin kuin myytäviä. Sitten jos on materiaalitilauksia, niin niitä niin kuin kasaan ja pakkaan. Ja tietysti pakkaan tilauksia. Nyt tässä niin kuin rauhallisena aikana aika pitkälti heti kun mä saan jonkun tilauksen ja se on valmis varuste tai kuolain tai materiaali tai valmis myyntihevonen, niin sitten mä yleensä pakkaan sen heti. Mutta muut sitten mä yleensä kerään vähintään 2 varustetta, että mä en niin kuin yhtä varustetta lähde silleen kasaamaan, vaan että olisi vähintään 2 varustetta. Mitähän nyt peruspäivään sanois, niin viesteihin, kommentteihin vastausta, tilausten tekemistä, mahdollisten myytävien tekemistä, jotain videojuttua, kuvaan videota, editoin videota, tällaista. Ja hyvin monipuolista niin kun. Ja aika pitkälti, ainakin näin rauhallisen aikaan, saa itse niin kun rakentaa sen päivän, että mitä tekee päivän aikana. Oliko sulla ikinä 4H-yritystä? Ei ollut, eli mä aloitin ihan suoraan oikean yrityksen eli toiminimen. Paljonko tienaat kuussa? Tää on nyt aika vaikea määrittää, koska mä pystyn kertomaan teille vaan tammi- ja helmikuun tulot, koska mä oon ollut vasta 2 kuukautta keppariyrittäjänä. Mutta kun lasketaan näiden kuukausien keskiarvo, niin keskiarvo on 2200 €, mutta helmikuu ei ole vielä loppu, eli mulla saattaa tulla 10 lisää, 100 lisää, niin se keskiarvo sitten muuttuisi sen mukaan. Mutta näin alkuvuodesta, kun on ihan tosi rauhallista ja tulee tosi vähän tilauksia, niin 2200 €. Ja se on bruttotulo, eli siitä summasta mun pitää vielä maksaa verot ja kaikki muut kulut. Et niin kun, se ei tule mulle puhtaana käteen. Mutta se on niin kun tää alkuvuosi. Ja sitten kun mennään loppuvuoteen, niin voi olla tuplatenkin tämä. Jotta tässä on niin kun 2 kuukauden keskiarvotulo nyt. Se on todennäköisesti hyvin alakanttiin, mitä niin kun loppuvuosi tulee olemaan. Sitten siirrytään näihin muihin keppariaiheisiin. Ensimmäinen kysymys, että do you still hobby horse? Eli niin kun, harrastatko enää keppareita? Niin, no mä en harrasta keppihevosia, tämä on mun työ. No se on mun jalka. Oi hassu kissa, se on mun jalka. Heilutiko mä jalkaa siellä? Oi että. Niin en harrasta enää keppihevosia, että tää on mulle työ tässä kohtaa. Mutta tavallaan on jollain tasolla niin kuin vielä harrastuksessa mukana, koska niin kuin mä teen näitä työkseni, jotta niin kuin liityn vielä keppihevosiin, mitenköhän se nyt pitäisi sanoa. Miksi et enää ratsasta keppareilla? Mä olin liian vanha, mulla ei riitä mielikuvitus. Mä taisin ratsastuksen lopettaa, kun mä täytin 18 vuotta, todennäköisesti silloin, jotta niin kun, mä oon nyt 25, mulla ei oikeasti riitä niin kun mielikuvitus ja mielenkiinto siihen ratsastukseen. Ja en mä niin kun kehtaa enää. Miksi mä silloin lopetin ratsastuksen, niin en mä kehdannut enää ratsastaa jotenkin. No edelleen ihmisillä on se asenne, että on tosi noloa, jos aikuinen ratsastaa keppihevosilla, niin se niinku iskostui tosi kovasti mun päähän silloin ja sit mä niinku lopetin ratsastuksen ja en mä oo sen jälkeen ratsastanut. Kutsutaanko sua shiaroksi? No siis jotkuthan kutsuu mua shiaroksi, mutta aika pitkään kepparipiireissä justiin mun nimimerkki oli Katatu. Mua ei oo Katatuksi enää pitkään aikaan kutsuttu ja se oli just niinku sellainen, että tunsin sen Katatun enemmän omaksi nimekseni kuin oman nimeni, mutta nykyään se on niinku toisinpäin, että viestitkin kuittaan silleen Jaana Shiaro Hobby Horses, eli jos haluatte mua kutsua Shiaroksi, niin onnistuu Shiaro Hobby Horses, Jaana, ihan miten vaan, jotta ei oo niinku väliä. Jotta se Katatu on vähän itselle vieras, tokihan se siis on mun pelinimimerkki nykyään edelleen, mutta niin kun ei kepparipiirissä enää ole kutsuttu Katatuksi hetkeen. Ootko ikinä kilpaillut tai ollut myymässä kepparikisoissa? Ja kyllä, molempia silloin aktiivisina aikoina, eli 2013-2015 ehkä mä kilpailin tosi paljon. 10 kilpailussa, ehkä jopa 100 kilpailussa. Mutta joo, ja sitten jos oli myyntimahdollisuus, niin mä aina myin siellä kisoissa jotain, niin muistaakseni. Jotta kyllä olen paljonkin käynyt. Ja sitten tämä kysymys jatkuu vielä. Ja jos olet, niin miksi et käy enää? No, mä en enää ratsasta keppareilla, niin mä en tietenkään kilpailekaan. Ja mä oon pari kertaa harkinnut just niinku SM-kisoihin myyjäksi menemistä, mutta se ei oo ehkä silleen kovin kannattavaa hommaa. Tokihan varmasti siellä saisi myytyä paljon, mutta mistä mä saan sen mun tuntipalkan siihen myyjän työhön? Ja sit varsinkin, jos mulla pitää olla siellä toinenkin ihminen myymässä sen aikaa, että mä voin käydä vaikka vessassa tai syömässä. Tavallaan, että sä saisit siitä kannattavaa, sun pitäisi nostaa niitä sun hintoja, tavallaan lisätä se sun päivän tuntipalkka siihen.
Ja mä en oikein tiedä, ei niin kuin tunnu itselle sille kannattavalta, koska mulla on myyntiä muutenkin niin paljon, niin ei ollut tarvetta lähteä mihinkään kisoihin myymään vielä. Tai markkinoille tai messuille tai mihinkä tahansa. Mikä oli sun ekan kepparin nimi? Mä en muista, että mikähän se ensimmäinen nimi on ollut, ehkä joku Picasso tai tällainen. Pikaksi mä ainakin sitä kutsuin jossain kohtaa, mutta viimeisin nimi olisikohan se ollut Candy. Sitten näytä kaikki sun tämänhetkiset kepsut, mikä on sun lempikeppari sulta ja mikä on sun inhokikeppari sun omista keppihevosista. No, tässä mun takana näette kaikki mun keppihevoset, eli Tuikku, Poju ja Jupi, joka täällä kaatuu. Ja suosikki on edelleen Jupi. Ja no, en mä voi sanoa, että mä inhoan mitään, että olisi inhokki, mutta niin kun vähiten lemppari on ehkä tällä hetkellä Tuikku. Jos sun olisi pakko myydä yksi sun kepparista, kuka se olisi ja miksi? Se olisi varmaan Tuikku. Mä oon aika pitkälti vastannut, että se olisi Poju, mutta tällä hetkellä se on varmaan Tuikku. Mä en tiedä jotenkin... Mä oon ehkä tuijottanut sitä liikaa, koska Tuikku on se hevonen, jonka päällä mä jostain syystä kasaan niin kuin lähes kaikki tilaus- ja myyntivarusteet ja se on mulla koko ajan niin kuin tuolla huoneessa esillä. Niin mä niin kuin näen sen koko ajan ja mä oon jotenkin kyllästynyt siihen tai jotain, jotta ehkä se olisi Tuikku. Jos jotain kiinnostaa ostaa Tuikku, niin tulkaa tarjoamaan. Ei se millään halvalla hinnalla todellakaan lähde. Ja en nyt sillä aktiivisesti oo sitä myymässä tai mitään, mutta se on todennäköisesti, jos mun olisi pakko myydä hevonen, tai jos mä myyn hevosen, niin seuraava se on varmaan Tuikku sitten. Sitten tämä peruskysymys, jos sun talli palaisi, niin minkä kepparin sä pelastaisit? Jos saa vain yhden pelastaa, niin Jupi tietysti, silloin eniten tunnearvoa, se on se tärkein keppari. Mutta sitten pelkkä kysymys, että jos sun talli palaisi, niin minkä mä pelastaisin? Tietysti mä pelastaisin kaikki, mutta jos saa valita vain yhden, niin Jupi. Ja sitten jos sun kotona olisi kaikki sun tekemät keppihevoset koko sen ajan, kun oot niitä tehnyt, ja sun talo syttyisi tuleen, kenet pelastaisit? Mä pelastaisin mahdollisimman monta, tietysti ne tärkeimmät itselle ensin, mutta jos taas saa valita yhden, niin Jupi. Mutta tietenkin mahdollisimman monta koittaisin sieltä pelastaa. Mikä on sun RE- ja EE-keppareilla? Eli RE-rataennätys, olisikohan se jotain 100 senttiä, ja esteennätys, eli yksittäinen este 135 senttiä. Mikä on sun lempivaruste? Ihan yksittäisistä varusteista on ne hakkamulet, jotka alun perin oli Jupin, mutta taitaa olla tällä hetkellä Pojulla. Ja niin kuin ylipäätään lempivaruste, niin ehkä englantilaiset suitset. Tällä hetkellä mä tykkään myös martingaalista jostain syystä. Aiotko enää pitää kepparileirejä? Ja todennäköisesti kyllä. Mulla on tässä nyt suunnitelmia tulevaisuuden varalle ja ehkä on mahdollista, että pitäisin kepparileirejä taas tulevaisuudessa. En yhtään osaa sanoa, että milloin. No, ensi vuonna se ei varmaan ole, mutta onko se sitä seuraavana vuonna, 5 vuoden päästä vai kuinka? Mutta ehkä en sulle pois sitä mahdollisuutta edelleenkään. Montako kepparikaveria sulla on? Mulla ei ole yhtään kepparikaveria, ylipäätään mulla ei ole yhtään kaveria. Ootko ollut Nukin KHT Delight-kaveri? Ja kyllä olen. Nukki oli mun paras kaveri silloin aikanaan vuonna, mitähän vaan lähtelisin 2016 ainakin, mutta niin kuin niinä vuosina. Ja mä tiedän, että ihmiset on paljon Nukilta kyselleet, että miksi me ei olla enää tekemisissä. Molemmat oltiin kasvavassa iässä silloin ja ihmiset muuttuu. Ja ihan suoraan sanottuna mä en ollut mikään paras kaveri Nukille silloin loppuvaiheessa. Jotta kyllä niin kuin mussa oli silloin vikaa ja tosiaan ei sitten olla enää tekemisissä. Onko sua kiusattu keppareiden takia tai muuten? Kerro siitä. Ainoa tavallaan tällainen kiusaamiskokemus, mikä niin kuin keppareiden takia on tullut, niin oli tää, kun lukiossa mähän en enää harrastanut tai niin kuin ratsastanut keppihevosilla silloin, mutta muuta kuin joskus harvoin kavereiden kanssa saatettiin käydä ratsastamassa ja sitten me oltiin siinä meidän lähimetsässä ratsastamassa ja sitten me jaamme sieltä kuvia Instagramiin ja sitten lukion tällaista poikaporukasta, niin yksi oli käynyt kaikki siinä poikaporukassa olevat siihen mun Instagramin julkaisuun. Hän tosiaan asui siinä niin kuin samalla kylällä, ei nyt ihan naapurissa, mutta oli niin kuin tunnistanut sen paikan ja mä sitten aika nopeasti pystyin sieltä estämään ne kaikki, mutta kyllä niin kuin osa oli sitten nähnyt sen ja seuraavana päivänä sain sellaisia niin kuin halveksuvia katseita ja niin kuin nauraskelua, kun menin kouluun. Ja hyvin on jäänyt mieleen, että siitä siis viikon ajan se yksi niistä pojista, jota mä pidin niin kuin sellaisena, että toi on niin kuin ihan ok tyyppi, niin siis se, aina kun se tuli mua vastaan, niin se hyvä, että niin kuin naureskeli ja sellainen niin kuin he-he-ilme ja niin kuin herra iestas. Se oli aikuinen ihminen siinä kohtaa.
niin ei voi niinku ymmärtää. Joten se on niinku aina tällainen, ehkä sitä voi sanoa kiusaamiskokemukseksi keppareiden kannalta, mutta sitten onko sua kiusattu muuten, niin kyllä mua on siis kiusattu koko mun kouluuran ajan ihan, tai no ei nyt ihan koko ajan, että niin kuin kolmosluokalta lähtien. Ja eniten siis justiin henkistä kiusaamista, ulkopuolelle jättämistä, syrjintää, jotta onneksi ei ole niin kuin ollut fyysistä, että mua olisi lyöty tai mitään, mutta siis ihan koko mun kouluajan mä olin yksin. Mulla oli joitain kavereita joskus jossain vaiheessa, mutta ei yleensä hirveän pitkään, koska mä olin just koulussa se, jota kaikki jostain syystä niin karttoja. Oli niin tosi noloa olla mun seurassa ja tällaista. Jotta se kyllä vaikutti mun ihmisenä tosi paljon ja muovasi mua. Vaikuttaa edelleen, tulee aina vaikuttamaan, että en mä tiedä mitä muut siitä voisi kertoa, mutta on siis kyllä kiusattu. Kuka toi Heppa on tuossa kuvassa, voitko näyttää sen? Ja tää on siis se hevonen, mikä oli siinä mun kysykää kysymyksiä kuvan taustalla. Niin tässä kuvia siitä Hepasta. Se oli tosiaan tämä miniponitilari, jonka mä tein helmikuussa muistaakseni. Ja kyllä, se oli siis tämän kysyjän tilaushevonen. Mikä on sun lempivideo toteuttaa sun tämänhetkisistä videoista? Eli varmaan niistä videoista, mitä mä tällä hetkellä teen. Eli kuukausivlogit, Work with Meet, My Day, Storytimeit, tutoriaalit. Niin ehkä noin kuukausivlogit, koska itsellekin on kiva tavallaan nähdä, että mitä mä oon niin kun kuukauden aikana tehnyt. Ja niitä on kiva ja silleen helppo kuvata. Saa niin kun päivitellä aina viikoittain, että mitä on tehnyt. Ja sitten My Day ja Work with Meet on myös kivoja. Niitä tulee nykyään kuvattua aivan liian harvoin, koska on paljon muita videoita, joita mä teen. Mutta tällaiset videot, niin kun, joita pystyy vaikka vuoden päästä katsomaan, että mitäs mä oon tehnytkään niin kuin vaikka päivän aikana tai kuukauden aikana, niin on itsellekin niin kuin tosi kivoa katsottavia. Milloin teet seuraavan arvonnan? Koska tulee seuraava ilmainen tilauskepppari-arvonta, voitko arvaa tilauskeppihevosen? Ja seuraavat arvonnat tulee, kun YouTubessa on 20 000 tilaajaa tai Instagramissa 20 000 seuraajaa. Oletettavasti YouTube tulee täyteen ennen sitä. Mulla on nyt yli 19 000 tilaajaa. Joten jos haluatte sen arvonnan nopeampaa, niin käskekää kaikkien teidän kavereiden ja perheenjäsenten, serkkujen, tuttujen tilata mun kanava. Voisitko tehdä sellaisen videon, jossa teet pelkästään varusteita, inspiroidun siitä? Ja kyllä, ilman muuta. Mä oon aikaisemmin tehnyt Work with Me-videoita, jossa teen ainoastaan pääasiassa varusteita. Sitten mä tein tähän varustehaasteen, mutta ehdottomasti voin tehdä lisää. Pitää laittaa tämä videoehdotus ylös ja toteuttaa sitten todennäköisesti Work with Me-muodossa. Sitten siirrytään näihin muihin kautta henkilökohtaisiin kysymyksiin, joita on peruskysymyksiä tietysti. Mikä on sun oikea nimi? Se on Jaana. Ja minkä ikäinen oot? Mä oon 25, syntynyt vuonna 99, eli tänä vuonna täytän 26. Millä paikkakunnalla asut? Asun Laihialla. Onko sulla muita lemmikkejä kuin videolla näkyvät kissat? Miten vanhoja ne on? Meillä on tosiaan 2 kissaa, Santtu ja Lissu. Santtu on nyt tässä kohtaa noin 9 kuukautta ja Lissu on yli 10 vuotta. Ja tuntuu, että ihmisiä tosi usein hämäsee, että siis Lissu on tosi pieni kokoinen, se on aina ollut pieni. Sen emä oli tosi pieni, niin Santtu on tällä hetkellä isompi kokoinen kuin Lissu, mutta Lissu on vanhempi. Harrastatko ratsastusta? En harrasta, mutta mä oon mun elämän varrella 9 vuotta harrastanut niin ratsastusta tai hevosia. Ja viimeisen kerran mä kävin ratsastamassa muistaakseni vuonna 2019. Meillä oli naapurikylällä yksityistalli, niin siellä kävin muutaman kerran ratsastamassa. Ja tietysti näitä lempparikysymyksiä oli paljon. Mikä on sun lempiruoka ja lempiherkut? Lempiruoka on varmaan joku hyvä ravintolapihvi, ihan naudanlihaa. Lempiherkut, se vähän vaihtelee, että joskus se on maitosuklaa, joskus tällaiset kirpeät karkit. Sitten, tällä hetkellä ehkä noi potato pops, voisipsit, ne on sellainen lemppari ehkä just tällä hetkellä. Matkustatko paljon? Ja sitten kerro kaikki maat, joissa oot käynyt. Mä en nykyään enää matkusta juuri yhtään, jotta ennen mä matkustelin ihan super paljon ja siis nimenomaan niin kuin Suomessa roadtrippejä. Ja maat, missä mä olen käynyt, on Viro ja tietysti Suomi. Mä oon käynyt 2 kertaa Virossa, mutta en muualla. Kauan oot seurustellut? Eksen kanssa mä aloin seurustelemaan 2019 siinä kesällä. Ja tämän nykyisen puolison Kisatun kanssa on seurustellut vuodesta 2022 sieltä loppukesästä asti. Että yhteensä noin 5,5 vuotta about. Sun lemppari väri? Musta, jos mustaa voi laskea väriksi. Mutta varmaan vaalean violetti tällä hetkellä, niin kuin ihan kunnon väreistä. Lemppari peli, sekin vaihtuu täysin fiiliksen mukaan.
Varmaan tällaisia kestosuosikkipelejä on tietysti Star Stable Online ja Wild Horse Islands, mutta ehkä tällä hetkellä Sims 4, ehkä. Se vaihtuu aika usein. Viime viikolla esimerkiksi oli Red Dead Redemption 1, koska mä pelasin sen pelin läpi. Mutta mainitaan tosiaan RDR 1 ja 2 siis tällaisen kestosuosikkina ja Planet Zoo, jotta ne on sellaiset niin kuin kestosuosikit. Mitä teit talvilomalla? Mulla ei ollut talvilomaa, mä en tosiaan ole enää koulussa, niin en tehnyt mitään. Mutta talviloma-aikaan, kun muilla oli talviloma, niin mä tein töitä, jotta ei mitään ihmeellistä. Ja sitten mä vähän jopa yllätyin, että mä sain niin kuin näin deepin kysymyksen Instagramissa, koska yleensä multa ei kysytä niin kuin silleen hirveän vakavia tai syvällisiä kysymyksiä. Niin tää jopa vähän yllätti itseä ja mietin, että vastaanko mä tähän. Mutta sitten mä mietin, että okei, mä kerron tuosta kiusaamisesta kuitenkin, niin miksi mä en sitten vastaisi tähän. Elikkä asia, mitä kadut elämässä eniten. Ja jotenkin ensimmäisenä, kun mä luin tämän kysymyksen, niin tuli mieleen, että tätä niin pitää miettiä tosi tarkasti. Mulle tuli yksi asia heti mieleen, mutta sitten mä ajattelin, että ei niin kuin pitää nyt tarkasti miettiä, mutta edelleen päädyin samaan vastaukseen. Ja se on se, että mä en lähtenyt mun edellisestä parisuhteesta aikaisemmin. Että tavallaan mä olin siinä suhteessa tosi kauan pelkästään miellyttääkseni sitä toista henkilöä. Ja sen takia, että mä en halunnut satuttaa häntä, niin kadun sitä, että en lähtenyt siitä suhteesta aikaisemmin. Ja sitten kevyempiin aiheisiin, eli lempieläin on kissa. Mikä on sun lempihelos kautta ponirotu? Edelleen varmaan ratsuponit ja sitten puoliväriset on kans ihan ok. Lempikoirarotu? No mä en hirveästi koirista tykkää, mutta ehkä joku iso tai keskikokoinen rotu. Haskeista mä tykkäsin aika kauan, mutta ne on kyllä aika rasittavia koiria suoraan sanottuna. Joku pystykorvainen kiva koira. Sen perusteella, mitä mä tiedän näistä kyseisistä roduista, ei mulla tietysti mitään kokemusta näistä roduista ole, enkä ole varmaan ikinä tavannut rodun edustajia, mutta just joku niin kuin lapinporokoira, laika, tällaiset ehkä tämän tyyppiset koirat. Mut joo, en tosiaankaan niin kuin osaa sanoa, kun ei ole mitään kokemusta. Ja ylipäätään en niin kuin koirista sen enempää välitä. Lempikissarotu, maatiaiskissa. Et se on niin kuin monipuolinen, niissä on monipuolinen väriskaala ja ihan mukavia kissoja. Onko sulla Schleichhevosia? Ei ole enää. Mä niitä silloin lapsena ja teininäkin vielä keräilin, että mulla oli yhdessä vaiheessa yli 300 hevosta ja sit oli yli 100 muuta niin kuin Schleicheläintä. Mutta enää ei ole yhtään, että myin ne kaikki silloin. Sitten vielä viimeinen kysymys, että keräiletkö mitään? Niin en keräile. Jotta jos keräilyksi voidaan laskea, niin keräilen kepparimateriaaleja, kankaita, lankoja, tekonahkaa, kaikkea tällaista. Mutta se on mun työn takia. Mulla pitää olla laajat varastot, että mä saan tehtyä kaikenlaista. Ja sitten tietysti myyn näitä materiaaleja, niin sen takia mulla on niitä paljon. Mutta siinä oli meidän kysymykset tällä kertaa. Aika lailla niin kuin peruskysymyksiä, mitä aina tulee. Ja oli siellä nyt sitten joitain uusiakin kysymyksiä. Mutta mä tiedän, että tilaajia tulee aina uusia, niin ihmiset ei tiedä vastauksia näihin kysymyksiin. Joten on ihan ok kysyä niitä uudestaan ja vastailen sitten niihin. Mun vastauksetkin saattaa joskus muuttua hyvin harvoin. Jotta ne tietyt vastaukset on edelleen samoja, mitä ne on ollut joskus 2016. Olisin tehnyt ensimmäisen Gwennet-videon. Ja jos teille tulee ikinä mitään kysymyksiä mieleen, niin niitä saa kysyä ihan missä tahansa videossa. Tai sitten voitte vaikka Instagramissa kysyä, lähettää sähköpostia ihan miten vaan. Mä pyrin aina kommentteihin vastaamaan, etenkin kysymyksiin, jos vain suinkin huomaan sen. Ja jos jostain syystä ette saa vastausta teidän kysymykseen, niin laittakaa uudestaan. Se on ihan voinut mennä multa ohi. Jotta kysymykset ei todellakaan ole rajoitettu näihin Q&A-videoihin. Iso kiitos jo kaikille, jotka kysy kysymyksiä, ja teille kaikille, jotka katsotte tämän videon. Kommentoikaa tänne videon alle, että kauan te olette harrastaneet keppihevosia, ja mikä saa teidät aloittamaan kepparit. Olisi tosi mielenkiintoista tietää. Ja jos on jotain muita kommentteja, niin jättäkää niitä, tykätkää videosta ja tilatkaa mun kanava. Ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Siihen asti, moi moi! Santtu muuten häipyi vessanmatolle nukkumaan, koska mä pällätin liikaa. Lissu oli koko ajan kiipeilypuussa seuraamassa sitä, mitä ihmettä mä teen. Puhun tossa itsekseni. Hölmö ihminen.